is my specialty. I can stay here until tomorrow. Ei paljon nuorukaisen päätä palele! Studiossa tänään kanssani todella kovia ammattilaisia, Ismo Lehkonen ja Ari Wallin, miehet, jotka tuovat mukavaa tasapainoa tähän meikäläisen kohelluksen lomaan. Ari Wallin, sulle ensimmäinen kysymys, entinen vasenpuolustaja, nykyinen oikea kommentaattori. Jos yksittäistä pelaajaa haetaan, onko Lukas Dostal Ilveksestä MVP-tason jätkä tärkein yksittäinen pelaaja omalle joukkueelleen koko tässä liigassa? No koko liigassa en ehkä ihan lähtisi noin iso kuva. Eilenkin läheltä katsottiin taas se Tappara Ilves-peli, missä päästi vain yhden maalin. Mutta siltikään semmoisiin ei ihan uskomattomiin niin kuin päällä seisonta akrobaattisuorituksiin joutunut. Et kyllä se Ilveksen puolustuskin ansaittee kyllä ison kreditin siitä, se viisikko puolustus, mikä on tiivistynyt Myrrän tulon myötä silloin syksyllä. Jotenkin näkisin, että joku Suomen puuttuminenkin tuosta, niin sekin olisi niin kuin erittäin iso palanen kyllä Ilves-identiteettiä. Mutta tärkeästä jätkästä puhutaan, ei siinä mitään. Ehdottomasti. Ika, no miten sitten nuori puolustus ja tietty kokemattomuus ja ailahtelevaisuus Ilvestä joskus leimaa? Miten tähän istuu se, että todella nuori mies kantaa sitä ykkösveskarin vastuuta? Coachina, miten näet? Menisin sitä kautta, että tuommoinen vastuu vähän siirtyy sille valmennukselle. Niiden täytyy tuntea oma ykkösmaalivahti, kakkosmaalivahti, maalivahtitandemi. Eli tullaan tähän rakkauden laatuun. Tuleeko semmoista tough lovea vai mennäänkö sitten vähän pehmeämmän kautta? Mutta joka tapauksessa nuoret maalivahdit, tämä uusi ikäluokka, niin tässä tapauksessa, kun Dostalista on kysymys, niin kyllä todennäköisesti Myrrä etenee sitä kautta, kun se tuntee sen luonteen, että se on ilmoittanut hyvissä ajoin, sä oot meidän hevonen, johon me luotetaan. Ja sulla mennään, tapahtuu mitä tahansa. Niin kun hänen kehonkieltään katsoo, niin ihan selvästi näkee, että hän on sinuton pelaamisensa kanssa ja hermot näyttää hyvin kestävän, vaikka menisi vähän helpompiakin maaleja sinne sisään. Lukas Dostal on erittäin täsmällinen, jämpti nuori mies, tekee kaikki peliin valmistautumista, kaikki muut todella huolellisesti, mutta niin kuin me tiedetään, veskarit on jonkunlaisia mysteeripersoonia, joskus jopa omankin joukkueen sisällä. Olisiko ehkä hyvä paikka antaa Joose Anttosen, seurakaverin, kertoa siitä, millainen mies tämä Dostal oikein siellä kulissien taustalla onkaan? No aika perusveskari, että tosi rauhallinen ja hoitaa kyllä kaiken niin kuin viimeisen päälle, että varmasti vaatii itseltään paljon ja niin kuin sanoin, rauhallinen, puhuu yllättävän hyvää englantia tsekkipojaksi ja vaikkei ihan hirveästi äänessä olekaan, mutta sanotaanko, että aika helppo joukkuekaveri. Kaikki verryttelyt ja ennen peliä ja tämmöiset, niin hän on omissa oloissa ja se on aika tyypillistä veskareille, että ei ole ehkä siellä vetämässä sitä sambaa keskellä pukukoppia, mutta on myös nuori kaveri, että se aina tietenkin, tai itsestä tuntuu, että se vaikuttaa, että nykypäivän nuoret ei välttämättä ihan niin paljon tuo pukukopissa juttele, vaikka ihan yhtä väsyneitä on meidänkin muidenkin jutut, mutta se on ehkä semmoinen normaali, mutta siinä on ihan oikeassa, että tuossa yleisön kanssa hän kyllä toimii hienosti. Eli toisin sanoen, jos saunaillassa hän räväyttää, yllättää jotain, niin kaikki tavallaan putoaa penkiltä. No joo, sitä ei ole vielä nähty, mutta näin mä olettaisin. Ja seuraavaksi puhutaan Henrik Haukelandista sitten, joka on KK:n tämmöinen, miten nyt sanoisi, tuki ja turva. Voiko Ari Wallin sanoa tällä tavalla, kun Haukelandin arvo tälle joukkueelle mitataan? No kyllä voi sanoa, että pelannut erittäin hyvän kauden, pikkusen ehkä vaisumpaa oli viimuna Turussa tekeminen ja ei niin tuommoista jatkuvaa hyvää suorittamista, mutta totta kai tuo aina pitää muistaa tuo joukkue, mitä se edessä pelaa. Minkälaisia tilanteita joukkue antaa? Jos ottaa keskustan pois, sektori ulos, että ulkoa tulee kudit, eikä pääse oikeastaan sen viisikon läpitte, alivoiman neljän läpitte, tulee syöttöä siitä kuteja, niin kyllähän silloin on veskari helppo pelata. Ja miten Haukelandi pelaa, niin kyllä on
sitä oikein lunnata, mitä, mitä Kari Lehtonen maalivahtivalmentaja sanoi täällä, että mitä on tuotu hänen peliinsä. Aggressiivinen liikkuminen ja passiivinen sijoittuminen tarkoittaa sitä, että tässäkin tilanteessa kun nähdään, niin tuossa sinisellä alueella, jossa maalivahdin alue, hän on, hänen pylly kiinnittua verkossa, mutta erittäin aggressiivisesti tulee ja liikkuu tuossa, mutta vaan tuolla sinisellä alueella. Se tarkoittaa sitä, että kun kakkoskiekkoja tulee, jos lähdet haastamaan tuon sinisellä alueen ulkopuolelle, lähdet vastaan kutia vetäjää, niin sieltä tuleekin riparikiekko. Siinä on aika iso maali niin kuin kakkoskiekolle tyhjäksi vetää. Eli se tietty maltti siinä, kuinka pitkällä lähdetään vetäjää haastaa. Ja ennen kaikkea, mitä hän etsii kiekkoja. Että etsii myös, niin kuin, ei pelkästään kuti lähde, mikä on tietenkin tärkeä maali, mutta se, että yrittää etsiä maskin takaa myös ne syötöt, että koska lähtee joku syöttää esimerkiksi vastustaja ylivoima lähtee syöttämään, näkee sen syötön, niin pystyy silloin reagoimaan liikkeelle siihen, mihin syöttö on menossa. Että, se on myös niinku tärkeä asia, mitä muistaa, että pelkästään niitä laukaisumaskeja, vaan myös se syöttömaski. Tarkka oli Arskan raportti, Ika 8-0 peli tähän kauteen Haukelandilta. Sehän on aivan jäätävä lukema, onko ymmärtänyt oikein? Kyllä. Yes. Aina kun Veskari pelaa nollapeli, niin ollaan aika lähellä voittoa mun käsittääkseni, mutta kyllä Ahokas on alkukauden jälkeen, kun ne jumppasivat tuon viisikkopuolustuspelaamisen todella hyvään kuntoon, niin se on Haukelandia auttanut älyttömästi. Ja kumminkin muistettava viime vuoden Tepsin kausi, niin Haukeland rupesi olemaan jo aika sinuton SM-liiga pelaamisen kanssa. Ja sitten kun se haistoi tämän mahdollisuuden, mikä KK on, niin tässä on tulos. Eikä ole sattumaa, että KK on päävalmentaja Jussi Ahokas, hän on itse myös entinen maalivahti, joten Kari Lehtonen, Jussi Ahokas, siellä on aika paljon maalivahtia tukevaa osaamista. Seuraavaksi Jussi Ahokas kertoo, mikä mielestä tämä Haukelan hänen näkökulmastaan oikein on. Silloin kun alettiin hakemaan meille seuraava niin kuin joukkueen ykkösveskari ja katsottiin, mitä on, niin kuin, millaisia maalivahtia on vapaana. Ja sitten totta kai tiedettiin Haukelandilla jo Allsvenskanista niin hyvät näytöt ja sitten ihan hyvä kausi Tepsissä takana, niin tiedettiin, että on niin kuin mahdollisuus ottaa vielä yksi steppi eteenpäin. Ja Lehtosen Kari on tehnyt erittäin hyvää työtä hänen kanssaan koko kauden ajan. Ja niin kuin näkyy, niin oikeastaan niin kuin hänen pelaamisensa on parantunut läpi kauden. Ja toivotaan näin, että homma jatkuu ja rokkaa samalla lailla. Itsekin kuitenkin entisenä maalivahtina, niin pistä muutama ranskalainen viiva, että mikä tekee Haukelandista hyvän maalivahdin. No kyllähän hän lukee, pystyy peliin lukemaan erittäin hyvin ja sitten hän on varmaan sivuttaisliike on yksi liigan nopeimmista, että hän pystyy liikkumaan hyvin ja mutta ehkä mun ei kannata enempää antaa, niin kuin, että antaa, että mä voin sanoa se, että tuu vähän vastaan ja lapa jäähän ja hanska ilmassa ja vielä mitäs muuta kivoja, niitä on kainalot kiinni, mutta aina jätetään ne maalivahtikoutsille ne hommat ja onneksi meillä on hyvä semmoinen. Näihin molempiin maalivahteihin sekä Lukas Dostalin että Henrik Haukelandiin liittyy aivan olennaisesti ymmärrys siitä, että jos keväällä heidän joukkueensa jotain meinaavat saavuttaa, veskareiden pitää olla hyviä. Ja Telian liigatiimin johtava maalivahtiasiantuntija Niklas Bäckström on kasannut listan maalivahdin tärkeimmistä ominaisuuksista nimenomaan keväällä. Ari Wallin, miltä tämä näyttää sun silmään ja ennen kaikkea miltä tuntuu pelata semmoisen veskarin edessä pakkina, kun tietää, että koppi tarttuu? No se on hieno pelata sillä tavalla, että se, että sä pystyt luottaa siihen maalivahtiin, että sille pystyy sen laukauksen antaa, niin se on erittäin tärkeä puolustajalle. Sun tehtävä vaan on niin kuin pistää mahdollisimman huonoon sektoriin sitä laukaisijaa ja hoitaa sen jälkeen, kun se kuti lähtee, että tämä laukaiseva pelaaja alkaa siihen riparikiekkoon, mikä mahdollisesti tulee, niin ei ole enää lyömässä, että sitten pakki hoitaa sen pois. Mutta sitten taas, jos se menee siihen, että sä joudut tekemään kaikkia akrobaattitemppuja siinä edessä, että se kuti vaan sun menee susta läpi, sun maalivahdin, kun tuota sun maalivahtiin, niin silloin sua pakkille yleensä kierretään. Eli kyllä se luotto pitää olla sieltä, ainakin se eka kiekko otetaan kiinni, joka tapauksessa mikä sieltä tulee, niin auttaa pakin pelaamista todella paljon.